No moikka, tässä Miika PS4 Sorro 95. Nyt kerron tämän päivän pelistä. Tänään kohtaamme Lahden pelikanssin, jossa on meidän tuttuja pelaajia, siis entisiä. Tänään heidät nähdään ja katsotaan miten homma kulkee. Sitä voi vielä tietää. Mutta tänään mä veikkaisin, että tänään voitetaan peli kanssa. Nyt ehkä, mutta en osaa vielä siihen sanoa mitään. Mutta kuitenkin nyt tässä tein kertoilla, miten minun kaima pelaa ja Kokkonen ja tää Nikkanen. Niin vähän tuttuja kasvoja. Vähän kertoinen vähän kerron tässä sen takia, kun tossa nyt meni äsken lenkkeilijöitä, niin kehannut heidän nähden puhua, nyt kerron tässä sen, että miten me tänään pelataan ja miten me hoidetaan homma. Siinähän se justiin onkin. Että meillähän on pelikanssin kanssa monta vuotta ollut se historia, että ollaan voitettu se, sitten ollaan muutaman kerran hävitty. Niin jos muistaa, joku sen vuonna 2018 hävittiin pelikanssille ja 2-1 silloin vuonna 2019, niin vähän niinku mielenkiintoiset lähtöasetelmat tähän peliin. Mielenkiintoisella ajatuksella lähdetään nyt tähän otteluun. Kuten sanoin, niin meillä on pelikanssin kanssa pitkä historia. Ajattelin nyt vaan kertoa, että nähdään sitten vanhoja tuttuja. Mutta se on sanomattakin selvää, voi olla, että tänään ei tule helppoa voittoa, mutta sen näkee sitten, kun peli on itse ohi, niin sitten ei tiedä, miten se päättyy, mutta sen näkee sitten. Mutta tässä oli tämä video tällä kertaa ja ei muuta kuin rauhallista ja hyvää illan jatkoa kaikille ja tilatkaa mun kanavani, jos kenelläkään vielä ei oo, niin nyt tilaamaan ja kommentoimaan, että miten meidän tämän kauden pelit kulkee ja muuta. Ei muuta kuin soisi seuraavan kertaan morjens ja pitäkää huolta itsestänne. Moi moi!